Hyvää päivää. Tervetuloa. Mistä kaukaa te olette tullut? Kotkasta, okei. Ketä sulla on mukana? Täällä on jo tää koira. Kassu. Oi, terve. Mikäs ikäinen Kassu? 1,5 vuotta. Okei, mä lähden hei Kassun kanssa heti vähän lenkille. Mä jätän sut tähän näin. Odottelen. Kassu. Sitten ruvetaan tosi toimii, ruvetaan leikkimään. Ota Kassulta suurin piirtein perin. En pidä koirasta. Joo, mutta odota heti. Päästä koira irti 2 kertaa maata pitkin ja sitten pallo. Toistetaan ihan sama kuin äsken. 2 kertaa maata pitkin ja sitten pallo. Päästä irti koira. Laske koiraa taas. Otetaan koira kiinni. Laskee koira irti. Ole hyvä. Laske koiralta askel. Kutsu koira. Tule. Tule tänne näin. Oikein kovasti. Kutsu kovasti, siellä on etäleikkiä. Hyvä! Joo, no. Up. Noin, tossa. Ettei pääse asioiden... Aika. Vaihda saman tien toiseen käteen. Alkaa!
Kiitti koirasta askel. Koira otetaan koira. Hyvä, kehu koira, kehu koira, kehu, hyvä. Ota koira ja tuu tänne näin. Ei nyt koskaan pidemmälle nyt siihen. Siitä voi olla ihan reilusti. Päivä kävely. Päästä irti siitä hinnistä. No ja ota kiinni sitten taas tällä puolella. Ja päästä irti koirasta. Hyvä, kehu koira, kehu, valtavan upeeta, kehu. Ota koira ja tuu tänne näin. Sitten otetaan niitä ohituksia vielä. Aina takaisin. Ota puoli metriä sitten. Joo, nyt on hyvä linja. Siitä vaan tänne. puoleen väliin.
koira. Ota pakusta ja rupee leikkimään sen kanssa aktiivisesti. Koiralla 4 tahtoa maassa ja sulla suu sukussa, mutta ääni on käytettävissä. Ihan kiehut ja reijut sen kanssa muuten. Ole hyvä, anna mennä, nyt tulee apu. Saat repiä sitä kädet. Ihan liiku vaan oikein reilusti liiku. Otetaan koira kiinni, laitetaan se liikkeelle. Riihinä päästä. Hyvä, ota 3 askelta eteenpäin ja sisältä. Hyvä. Patusta esille ja rupeat leikkimään ja tää on teidän omaa leikkiä. Eli vaan tyyli on vapaa, kun vaan rentouta koiraa. Ihan saa reilusti liikkuu ja jutella sinne. Kuvaus on ollut. Tuliko yllätyksiä itsellesi suuntaan tai toiseen? No, tuli. Tai silleen, että en mä odottanut, että se silleen puolustaisi minua siinä, kun tulee ne aaveet. No joo, otetaan tässä semmoinen suppea diagnoosi siitä, eli ei ole tarkoituskaan käydä lomaketta läpi kokonaisuudessaan. Niin. Lähdetään siitä, että se on nuori koira ensinnäkin ja noin ihan yleisilmeinen siitä, niin tuo nuoruus varmaan tekee, että sillä on aika voimakkaat pelkoreaktiot silloin, kun se reagoi johonkin, tai ylipäänsä reaktiot. Mutta sitten se on kuitenkin rohkea. Se tosi hyvin pystyy selvittämään sitten ne uhkat, millä sitä ärsytetään, vaikka se varsin voimakkaasti. Mutta ne väistötkin, mitä se reagoi niihin ärsykkeisiin, niin se hallitsee ne tilanteet sillä tavalla, että se ei niin laske sitä kohdetta silmistään pois, vaikka se väistää. Ja tosi hyvin rohkenee mennä selvittämään sitten. Ja sitten tietysti mikä sitten jatkossa hyvä, lähinnä toi haalari ja toi ääniräminälaite tossa, niin kun se on ne selvittänyt, niin sen jälkeen se toimii kuin niin sanotusti junan vessa. Eli se vaan kävellä pompsuttaa, se ei väistä eikä sitä kiinnosta. Se voisi sanoa niin kuin ihmiskillä, että se unohtaa sen tavallaan välittömästi, kun se on tosi hyvä. Ja toi koiran sosiaalisuuspuoli, kun mä näen tuon sirun tarkastuksen tulossa, niin mä ajattelin, että kuinhan tässä hommassa vielä käy. Eli siinä oli niinku vaikeuksia jostain syystä. Mutta sitten kun se tuli tähän, se oli jo taas ihan eri koira. Eli se ottaa itse kontaktia, vastaa vieraan ihmisen kontaktiin, lähtee vieraan ihmisen mukaan, ottaa sielläkin kontaktia. Sitten toi käsittelyvaihe se oli sen verran semmoinen tapahtuma, että siinä se seisoi niin kuin ylväänä ja antoi hiplata itseensä, mutta siinä se ei enää syventänyt sitä suhdetta siihen tsekkaajaan. Ja jos me ajatellaan tämän koiran niin uteliaisuuspuolta, niin kuin tuossa oikeastaan äsken jo tuli esille, niin se on sillä tavalla utelias, omalla tavallaan rohkea, että se pystyy menemään sun etupuolelle selvittämään ne ärsykkeet, mitä on. Ja se on tosi hyvä nuorelta koiralta. Ja tosiaan ne pelot mitä esiintyy, ne on hallittuja ja sitten se voittaa ne pelot. Aggressio itse asiassa, sitä täällä nyt oikeastaan monessa kohtaa näkynyt, että tuossa AV:lla me pantiin näkyviin ikään kuin yksittäistä uhkaa, aggressioita. Siinä se murisi ja kurisi jonkun aikaa ja sitten se kuitenkin halusi ottaa etäisyyttä. Kun mä sanoin, että talutin irti, niin se halusi ottaa pikkusen taaksepäin etäisyyttä.
Mutta kun se pääsi vapaana liikkumaan siinä takana vähän sen taluttimen ulkopuolella, niin, tai pituuden ulkopuolella, niin eipä se siitä mihinkään lähtenyt sitten. Ja taas sitten itse asiassa selvitti ne aaveetkin hyvin. Leikki, mikä tässä tehdään alussa ja lopussa, niin ehkä piirun verran toi viimeinen leikki tuossa ennen ampumista oli niinku fyysisesti hitaampi kuin alussa. Mutta siinä oli niinku hyvin pieni eroja. Sitten taas toisinpäin ajateltuna tarttuminen tuohon leikkiesineeseen, mikä on tärkeämpi, merkityksellisempi kuin se fyysinen liikkuvuus, niin tässä lopussa oli parempi. Eli se nappasi sen heti vauhdista kiinni. Ja sehän nyt kertoo näin ajateltuna siitä, että se koira ei ole niin kuin kuormittunut tämän kuvauksen aikana. Että tässähän ei fyysistä rasitusta koiralle ole mitään, mutta henkiseltä puolelta. Ja se näkyy sitten taas tämä henkinen puoli näkyy hyvin näissä laukauksissa. Eli ei minkäänlaista reagointia laukauksiin, eli se oli ihan ok. Jos me ajatellaan yksittäisenä tapahtumana aktiviteettia, eli lainausmerkeissä kiva tai tylsä 3 minuuttinen, kun ei tapahdu mitään, niin kuinka koira käyttäytyy sen 3 minuutin aikana. Ja ainakin minun mittapuun ja kokemuksen mukaan se kertoo aika paljon koiran hermorakenteesta. Lähtökohtahan tietysti voitaisiin ajatella sille, että kun mitään ei tapahdu, niin koira vaan on, seisoo, istuu, makaa ja haistelee ilmoja niin sanotusti. Tällä koiralla sitä fyysistä pientä liikehdintää siinä oli, mutta ei se mitenkään sanotaan, että se ei ruvennut sitä. Yleensä se 2 minuuttia on semmoinen raja, että sen 2 minuutin jälkeen rupeaa paine nousemaan, jos se on noustakseen. Ja tällä ei ollut sillä semmoisia yksittäisiä toimintoja siinä oli, että se vähän liikuskeli ja haisteli, mutta ei mitään sen pahempaa. Ja siinä se oikeastaan noin ylipäätänsä on. Rohkenen sanoa, että mehän ei sillä tavalla rotuihin puututa mitenkään, mutta aika paljon on valkkareita testannut luonnetestin puolella ja joitakin tälläkin puolella. Kiva koira. Kelpaa. No ja tossa on sitten lomake ja täällä on sitten ruksia, peräti 33 kappaletta tässä. Niin takapuolella on selitykset. On, joo. Mitä ne tarkoittaa? Ja rekkarissa on merkille, että se oli tälle koiralle ainutkertainen tapaus. Sitten aika joskus 3.